Morjesta taloon pitkästä aikaa. Tänne tultiin tosiaan emännän kanssa tänne meidän suvun mökille viettää vähän kevätpäivää ja pistää pihaa kuntoon kesäksi. Kiva tänne sit tulla kesäksi. Näin, ja samalla sit saada vähän inspiraatioa omaan tohon yritykseen, että mitä kaikkea voisi vielä lisää tehdä ja että niin kun saa sitä harjoitusta. Siinä mielessä täällä on ihan hyvä, kun täällä tätä mettää on näin kivasti ja pihassa on lehteä ja sun muuta, niin pääsee vähän oppiin lisää ja pysyy taito tallessa niin sanotusti. Ei tossa nyt loppuviimeksi paljon taitoa tarvin, mutta ei se silti. Itellä on tärkeää, että työ tulee tehtyä huolella. Niin. Ja tosiaan Joo, tosiaan täällä nyt on tää Mönkiet jätkä. Mönkiä itse on nyt kotona siellä turvallisesti tallissa piilossa. Mutta niin. Itse tulin tänne tosiaan vähän ottaa lepiä tonne mun pään kanssani. Se on. Siitä tulikin puheeksi, että ihmiset ihan oikeesti, että tää on aika vaikea juttu, niin vähän haukkoo henkeekin, mutta muistakaa ihan oikeasti se ja yksinkertaisesti, että jos teillä on oikeasti vaikeeta henkisesti, niin älkää hävekkö sitä. Se on ihan oikeasti, ja itsekin tässä nyt huomannut viimeisen parin vuoden sisään, että ei se ole leikin asia. Itselläkin mennyt niin maahan koko niinku tää muailmo itsellä, että ei oikein mikään napannut ja ahdisti ja tuntui pahalle ja hermostui kaikkea ja tälleen, niin sit aloin tossa tajua, että ei, nyt täytyy tehdä jotain, mutta niin. Siksi tämmöset on kyllä kullanarvoisia paikkoja, tämmöset hiljaiset mökit, sun muut hiljaiset paikat ja näin, mutta niin. Tässä on vähän tämmönen briefi, että ottakaa yhteyttä auttajiin, jos vaan mahdollista. Ja ilmaisiakin apupalveluita on todella paljon. Itse olen niitä todella paljon hyödyntänyt tuossa, kun olen elämän aikana ottanut kaiken näköisiä lainoja sun muita. Kun on ollut paha olla, yrittänyt sillä materialismilla nostattaa mielialaa, mutta eihän se sillä nouse. Mutta tämmönen tällä kertaa, että pitäkää yhteyttä ystäviinne ja perheisiin ja sukulaisiin ja nauttikaa elämästä.